Hei, minun nimi on Radiopuk ja minä olen maahanmuuttaja. Tosin tulen vähän kauempaa kuin useimmat muut. Kotiplaneettani on nimeltään Sirkon. Lensin kohti Andromedaa, kun minun lentävä lautaseni meni rikki ja putosin vieraalle planeetalle. Planeetan nimi on Maa. Täällä päin maata asuu tamperelaisia, jotka puhuvat hassua kieltä, jonka nimi on Suomi. Tampere oli mukava paikka, halusin jäädä tänne. Hain oleskelulupaa Suomessa ja sain oleskelulupakortin, jakelakortin, pankkikortin, henkilökortin, ajokortin sekä kaupan kanta-asiakaskortin. Jipii! Työ- ja elinkeinotoimistossa ilmoittaudun työnhakijaksi. Minulle tehtiin alkukartoitus ja kotoutumissuunnitelma. Vähän ajan kuluttua sain kirjeen, joka oli kutsu kotoutumiskoulutukseen. Kotoutumiskoulutuksessa oppisin suomea. Koulun nimi oli TAK. TAKissa opin suomen kieltä, tutustuin suomalaiseen yhteiskuntaan, kulttuuriin ja suomalaiseen työelämään sekä suunnittelin tulevaisuuttani Tampereella. Olin koulutuksen aikana myös työharjoittelussa kaupassa. Se oli ensin jännää ja myöhemmin tosi hauskaa. Innostuin kauppiaan työstä ja halusin perustaa oman kaupan, jossa myydään sirkkonilaisia ruokatavaroita. Mutta ensin minun täytyy vielä opiskella yrittäjäksi. Onneksi sekin onnistuu TAKissa. Mahtavaa! TAKissa innostut ja onnistut. Tulit sitten läheltä tai kaukaa.